Esa Härmälä, yhteiskunnallinen vaikuttaja, suomalaisen maa- ja metsätalouden asiantuntija, kotimaansa asioiden edunvalvoja, eurooppalainen, suomalainen. Nuori Esa Härmälä kasvoi Etelä-Suomen maaseudulla. Kun katsoo sukujuuria molemmin puolin sekä isän että äidin puolelta, niin maatahan sitä on pääasiassa viljelty. Teini-ikäisenä Esa aktivoitui 70-luvun ajan hengen mukaan yhteiskunnallisissa asioissa. Kotona ei patistettu näihin hommiin, mutta ei missään mielessä seisteltykään. Kun Esa valittiin Tein-liiton hallitukseen, niin olikohan Tein-lehdessä tai jossain oli semmoinen juttu Esasta, henkilöjuttu, niin se oli otsikko jotain, että mopon sarvista teinipolitiikkaa, että Esa oli varmaan jonkun 16-vuotias sitten siihen aikaan. Sitten yhtäkkiä hyvinkin lyhyen ajan sisällä niin oltiin täydessä vauhdissa parantamassa maata ja maailmaa. Nuori keskustalaispoliitikko lähti presidentti Kekkosen valitsijamiesehdokkaaksi ja osallistui 2 kertaa eduskuntavaaleihin. Hänen vaalipäällikkönään toimi Matti Vanhanen. Jo 70-luvulla alettiin huolestua myös maailman energiavarojen riittävyydestä. Kansainvälisen tutkijafoorumin Rooman klubin kohuraportti ennusti luonnonvarojen ehtyvän ennen 2000-lukua. Uusi energiaa säästävä teknologia tuli niin vahvasti esille, että ne ennusteet eivät ole toteutuneet. Mutta tältä pohjalta yhteiskunnassa alkoi miettiminen ja käsittääkseni nuorkeskustalainen liike oli siinä aika kärjessä, että miten tämmöiseen uuteen tilanteeseen, resurssien niukkuuteen suhtaudutaan. Vuonna 1972, kun Nuoren Keskustaliitto hyväksyi tämmöisen vihreämpään yhteiskuntaan ohjelman, niin kyllä se on Suomen ensimmäinen vihreä poliittinen ohjelma. Maatalousekonomia opiskellut Esa valmistui agronomiksi Helsingin yliopistosta. 80-luvun puolivälissä Esa lähti ensimmäisen kerran Brysseliin. Hän toimi Suomen edustustossa Euroopan yhteisössä hoitamassa maatalous-, elintarvike- ja kalastusasioita. Se oli tietysti valmistautumista siihen sitten, mitä 90-luvulla tuli, ja valmistautumista siihen kehitykseen, jossa Suomi on aika nopeasti pystynyt reagoimaan. 3 vuotta myöhemmin Esa Härmälä palasi Suomeen ja siirtyi maa- ja metsätaloustuottajain keskusliiton MTK:n johtoon, Heikki Haaviston kovaan kouluun. Esa vastasi muun muassa kauppapolitiikasta ja kansainvälisistä asioista. Keskustelu ruoan hinnasta kävi kuumana. Esa Härmälä kiersi Suomea ja valisti kuulijoitaan siitä, miten pieni sivu leivän hinnasta jää maanviljelijälle. Hän otti esille suomalaisen ruisleivän ja veitsen ja sitten hän sanoi, että teitä varmasti kiinnostaa se, kuinka suuri osa tämän leivän tuottamisesta niin koituu talonpojan hyväksi. Ja sitten hän leikkasi siitä pienen palan. Ja hän sanoi, että tämän verran siinä on alkutuotannon osuutta. Muu menee muille käsille. Ja mielestäni se oli varsin sattuva ja hyvä osoitus siitä, mikä oli maaseutuväestön ja maatalousväestön osuus siinä vaiheessa juuri. 90-luvun alun laman iskettyä Suomeen Esa Härmälä nimitetään pääministeri Esko Ahon talouspoliittiseksi erityisavustajaksi. Siitä näki sitten tietysti aitiopaikalta sen mahtavan, mahdottoman, vaikean taloudellisen kauden ja syöksyn, mikä Suomella sitten oli ja kuinka Suomi siitä sitten ohjattiin aika määrätietoisella politiikalla, mutta kovalla politiikalla nousuun. Entistä selvemmäksi alkoi tulla, että suomalaisen yhteiskunnan ja kansantalouden etu on jäsenyys Euroopan unionissa. Laman keskellä Suomi haki vahvempia siteitä Länsi-Euroopan talouteen ja aloitti jäsenyysneuvottelut Euroopan unionin kanssa. Maanviljelijät kokivat EUn uhkana elinkeinolleen
ja Härmälä sai käydä neuvotteluja valtavan paineen alla. Tiedettiin, että maatalous on monella tavalla hankalin kysymys ja tietysti tämän taustani takia se putosi sitten se kori mulle. Vaikeat neuvottelut huipentuivat Brysselissä 40 tuntia kestäneeseen maratoniin, joka rasitti osallistujia sekä henkisesti että fyysisesti. Raskaiden neuvottelujen jälkeen Suomea tyydyttävä ratkaisu vihdoin löytyi. Pian tämän jälkeen sitkeytensä ja taitonsa osoittanut Esa Härmälä valittiin MTK:n puheenjohtajaksi. Viljelijät totesivat, että neuvottelutos on sen verran sotkuna, että tuo mies saa se itse selvittääkin. Valitsivat MTK-johtoon. – 2000-luvulle tultaessa maatalouden tulevaisuus alkoi näyttää valoisammalta. Uhkakuvat ennakoitiin aivan oikein. Aloitettiin määrätietoinen työ sen puolesta, että tilanteesta selvitään. Ja sitten jo 2000-luvun puolelle tultaessa niin maataloudessa alkoi monin paikoin näkyä myönteisiä kehityksen merkkejä ja tulevaisuuden uskoa. Suomen markkina-asema vahvistui. Otettiin käyttöön joutsenlippu, suomalaisen ruoan tunnus. Suomen päättäväisyyttä pärjätä uudessa kilpailutilanteessa kuvastaa myös päätös toteuttaa 2 maailman laajinta ympäristöohjelmaa. EU:n ympäristöohjelmiin otettiin mukaan lähes kaikki Suomen maatilat ja pellot. Ja Suomen metsät saivat kansainvälisesti arvostetun kestävän kehityksen sertifikaatin. Ei kukaan ole näin riippuvainen luonnonvaroistaan, maasta ja metsistään kuin me. Sen takia kaikki taito, joka on tällä alueella metsätaloudessa, niin se koituu koko valtakunnan eduksi. Me tarvitsemme niitä ihmisiä, jotka tietävät näistä asioista siellä Brysselissä. Ei riitä, että luvataan ottaa selvää ja palataan seuraavassa kokouksessa. Ne häviävät aina sellaiset ihmiset. Mun mielestä Esan koko ura voi sanoa niin Esko Ahon avustajana aikanaan kuin sitten Brysselissä meidän edustustossa kuin sitten MTK:ssa ja eurooppalaisen lannoiteteollisuuden nokkamiehenä, niin kyllä musta hänen koko uransa on sellainen, että hän on aivan loistava ehdokas nyt Euroopan parlamenttiin. Eli mä uskon, että sen lisäksi, että hän tuntee ne asiat, hän tuntee sen päätöksentekomekanismin siellä ja hän tuntee osin myös jo keskeiset ihmiset valmiiksi. Näkisin, että nykyisin elävistä suomalaista niin Esa on ylivoimainen tässä kohtaa. Sillä ei kukaan voi muuta väittää, joka hiukankin asioita tuntee. Nykyisessä tehtävässään Euroopan lannoiteteollisuuden johdossa Esa Härmälä näkee koko maapalloa kohtaavia haasteita. Maailman on lisättävä ruoan tuotantoa 50% vuoteen 2030 mennessä. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että olemassa olevista pelloista esimerkiksi täytyy saada enemmän irti. Yhtäältä vaaditaan, että maatalous tuottaa enemmän ruokaa, rehua, kuituja, energiaa. Ja toisaalta maatalouden ympäristösuorituksen täytyy olla selvästi parempi kuin tähän asti. Se on erittäin tärkeää, että sen tyyppisiä ihmisiä kuin Esa olisi EU:ssa meitä edustamassa, jos suomalainen jatkossakin haluaa syödä puhdasta ja turvallista ruokaa. Ilmastonmuutoksen hillitsemiseen tarvittavat investoinnit ovat suurimpia ihmiskunnan historiassa. Kaikissa taloudellisissa tilanteissa on löydyttävä resursseja ilmastonmuutoksen torjumiseen. Härmälä ei paini pelkästään maatalouden ongelmien kanssa. Kaupunkeihin virtaa ihmisiä ja maahanmuutto tuo uusia haasteita myös suomalaiselle yhteiskunnalle. Brysselissä täytyy olla sellainen ihminen, joka tuntee koko Suomen. EU-parlamentin päätökset vaikuttavat yhä enemmän Suomen asioihin. Siksi Suomen etu on pidettävä korostetusti mielessä. Kun nyt europarlamenttiin kuitenkin valitaan myös 2-3 kepulaista, niin miksei valita sitten pätevä sellainen, ja Esa Härmälä olisi kieltämättä yksi sellainen.
Pitkä ja monipuolinen ura yhteiskunnallisissa tehtävissä on tuonut Esa Härmälälle osaamista, kokemusta ja vahvaa näkemystä. Ominaisuuksia, joita Euroopan parlamentin jäsen tarvitsee haasteellisessa tehtävässään. Tuntuu ihan siltä, että siellä pystyisi jotain järkevää ja hyödyllistä tekemään. Esa Härmälä, suomalainen osaavana Euroopassa.